Terve, terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä, ja niin kuin näet, jatketaan jälleen kerran Hexitin parissa. Mä löysin tämmösen tornin tästä justiinsa, kun ajattelin kuvata jakson, niin lähdetään luuttaamaan tämmönen. Hakataan tosta sisään, mä en tiedä mistä tonne menee portaat, mutta täältä ainakin pääsee sisälle. Näin, aha, täällä onkin tämmönen vartija. Ah, no se kuoli nopsasti. Mennään tänne, nää on yleensä aika pitkiä, mutta ei se haittaa, me voidaan kuvata pitkä jakso. Tai itse asiassa mä en yhtään tiedä, mä en ole koskaan kuvannut näitä, joten mä en ole koskaan mitannut tavallaan sitä, kuinka kauan näissä menee, mutta aika kauan loppujen lopuksi. Mikäs se nyt oli? Tosta. No niin, nyt alkoi semmoset viholliset, jotka ei kuole ykösestä. Eli mä varmaan laitan tätä jaksoa aika kirkkaalle, koska uskoisin, että nämä tortsit ei joku riitä tai en jaksa koko jaksoa laittaa näitä. Katsotaan, minne me päädytään täältä, eli varmaan tästä jatketaan eteenpäin. Okei, täällä on ainakin tyyppejä. Menkääs nyt eteenpäin. Näin. Mulla on tosiaan koko setti näitä kamoja. Ja Sharpness 5 miekka, minkä mä tein tuossa Enchantment Tablella justiinsa. Oho, creeperi. Jossain vaiheessa näitä vihollisia alkaa tulee aika mukavasti. Ja nää osaa olla aikamoisia sokkeloitakin jotkut. Aha, nyt tulee creepereitä. Ei helkkari. Katsotaas täällä. Missä on? Täällä on välillä tulee semmosia huoneita, missä on oikeasti ihan järkyttävä määrä näitä tyyppejä, mutta nyt ei ainakaan vielä ole tullut semmosia. Sitten kun sieltä alkaa tulla niitä Timu-armorisia tyyppejä, niin sit niitä tuu hakkaamaankin. Ja sit sieltä tulee tietenkin se bossikin aina. Mutta niin kuin sanoin, nyt alkaa tortsit loppua. Onkos meillä, olisiko meillä repussa jotain materiaa? On meillä täällä. Hyvä, hyvä. Kaikki menee hyvin. Näin. Otamme tästä. Noi expapullatkin voisi kyllä käyttää. Näin. Nyt sitten tästä eteenpäin. Nyt täältä tulee tämmösiä soul sandy paikkoja. Tästä tuhotaan tuo spawneri. Aa, no niin, no nyt alkaa Timu armori tyyppejä tulemaan. Aha, no niin, nyt alkoi taistelu. Tässä on kun minkä takia tää lyö näin nopeasti tää miakka on se, että mulla on täällä näin strengthit päällä koko ajan näistä. Kun on tää koko armorisetti päällä, niin saa tommoset buffit. Apua. Mä olen nyt viime päivinä pelannut Elder Scrolls Online ja tosi paljon mä sen ostin Steamin alennusmyynnistä, tai te oliko se mikä alennusmyynti, se vaan oli tosi halvalla siellä ja tykkään sitä tosi paljon. Sehän on tosiaan siis ihan niinku Skyrim tai nämä muut Elder Scrolls pelit, mutta silleen, että siellä on muitakin ihmisiä pelaamassa ja sehän oli aluksi aika silleen, sai aika huonoja arvosteluja, siinä oli silloin vielä kuukausimaksut ja kaikki tämmöset, mutta nyt siitä on tuli, en tiedä milloin, mä en ole sitä seurannut sitä pelin kehitystä yhtään silleen tätä ennen, mutta nyt siihen on tullut se uusi päivitys, mikä poisti ne kuukausimaksut ja kaikki tämmöset, niin muutenkin tuli kaikki uusia päivityksiä, nyt sitä on erittäin mukava pelata. Tää on varmaan se kohta, mikä me nähtiinkin sieltä, kun täältä on tullut nää luonnon jutut sisälle. Katsotaan nyt mihin me päädytään. Oho! Nyt alkaa nää paikat. Nää on näitä pahoja. Nyt pitää odottaa, että toi lyö, niin ei tiputa tonne laavaan sitten. Ei tiputa laavaan sitten. Sieltä se bossikin tulee sitten. Sitten jos saadaan se bossi tapettua, näillä kamoilla luultavasti saadaan, niin koitetaan sit katsoa vähän niitä kamoja, mitä sieltä saatais. Että jos olisi jotain hyvää. Mitä itse asiassa, mitä tää on? Aa, toi on tommosta. Mitä se nyt sanois? Ruusun tappuraa, jotain semmoista, jos se edes on sana, en tiedä. Semmoista piikikästä kasvia kuitenkin, siitä ottaa damagea sitten. Katsotaas nyt.
Nyt tulee tämä labyrinttivaihe, eli mä en ole tätä vähän aikaan tehnyt, mä en muista miten tää tehdään, mutta aha. Sitten kun tulee umpikuja, niin sitten, okei, no nämä portaat ainakin tota. Portaat, no niin, ei nää kovin vaikeita loppujen lopuksi olekaan. Mutta nyt ainakin tiedetään, että ollaan lähellä bossia, koska mä käyn nyt täällä kuitenkin, koska täällä on välillä tota chesti. Täällä on välillä chesti. Joo, ainakin noi ironit. Elektrikarro. Voitais natustaa tästä tämmönen. Mä en tiedä, me hakattiin joku bossi, joka tiputti. Tosiaan mä pelaan täällä kavereiden kanssa. Niin tota, hakattiin täältä joku bossi, joka tota tosi paljon tiputti noita kultaisia omenita. Nyt tuolla on mun mielestä bossi, jos en nyt ihan väärin muista, mutta käydään katsomassa sitä, jos täällä on jotain chestejä ynnä muuta. Ja sitten, ei ollut bossi vielä, okei. Tää on kyllä sitten vähän pidempi. Ja nyt, löytyisikö repusta koalia? Vai löytyisiköhän tortseja itseään? Mä en kyllä näe sitä, vaikka mä miljoona vuotta kattelisin. No, joudutaan nyt sitten menemään vähän pimeämpään paikkaan, mutta ei se väliä. Täältä hakataan nyt sitten nämä tyypit. Ei näistä kyllä kukaan varmaan koalia tiputa. Nyt se bossi taitaa tulla. Tässä on lopussa yleensä tämmönen parkour-vaihe. Parkour-vaihe. Hypätään tästä näin. Koska nyt se bossi. Jep, nyt bossi, eli Necromanceri on bossin nimi vai? Tää on nyt vähän harmillista, kun yleensä näissä on vähän pahempi bossi. Näissä on semmonen tota. Yleensä näissä on semmonen kauhea golemi tai semmonen, jonka hakkaamisessa oikeasti kestää. Meillä oli koko ajan Torchen inventorissa. Okei, nyt kyllä pyörii naama. Katsotaan, mitä se muuten tipatti. Mä en koskaan hakannut tämmöstä. Cursed Bone. Mä en tiedä itse, mikä toi on, mutta niin kuin näette, niin täältä löytyy ihan insane kamaa. Lime Green Backpack. Me ei nyt tota tarvita, koska meillä on aika iso backpack jo. Kultablokkia, en tiedä tarvitaanko. Emperor Challenge. Trades life for hunger. Infinite Water Bucket. Okay, joo. Et se on vaan loputon buketti sitten niinku. Joo, mä en tiedä tarvitaanko me. Joo. Varmaan kiivetään täältä nyt ylös, katsotaan. Mä kerran kiipesin täältä ylös, niin suoraan puroon tulin tavallaan. Toivotaan, ettei tässä nyt käy niin. Katsotaan se. Okei. Okay. Tää menee vaan toiseen kerrokseen sitten. Kiivetään ylös nyt sitten. Voidaan käydä sitten siellä meidän kotona katsomassa vähän tuota tavaroita, järjestele nämä kamat, mitä saatiin nyt chesteihin. Koitas nyt, mä en tiedä kuinka alhaalla me ollaan. 70. Niin, no se oli kyllä aikamoinen lumivuori se, mihin me kaivettiin. Onko tää? Tää taitaa olla se alkuperäinen portaikko, mistä tultiinkin. Ehkä. Jep. Eli tämmönen torni, mistä tultiin alunpelin. Täällä oli yö silloin, en tiedä kuinka hyvin näitte, mutta koti on täällä päin. Lähdetään sinne. Sinä nyt siitä. Tätä me tarvitaan. Mä näytän teille sen Enchantment Tablein. Alligaattori. Tää on vähän semmonen peli, että tää on niin kuin useimmat pelit, että alussa on tosi mukava pelata. Mutta niin kun siinä vaiheessa jokaisessa pelissä, kun tavallaan sä saat ne parhaimmat kamat, niin sit se ei ole enää ihan niin mukavaa. Et sitten vaan pitää niin kun just noita kaikki semmosia kamoja, mihin tarvitsee tehdä jotain pitkiä tehtäviä tai tämmöistä, niin keskittyä tekemään. Mutta noi dungeonit on edelleen. Muistan silloin, kun mä kerran yksin pelasin tätä jonain aamuna, niin mä löysin ekaa kertaa tommosen, just tommosen, missä me oltiin, niin mä olin silleen, että mikä tää niin kun on, mutta. Ja noita ei oikeasti löydy tosi paljon, että oli aika tuuri, että me nyt löydettiin toi, että veikkaan, että olisi tullut suhteellisen tylsä jakso verrattuna tähän jaksoon, mikä nyt saadaan aikaiseksi tästä. Eli tuon vuoren sisällä itse taitaa olla se meidän kämppä, koska
mä kaivoin sen silloin siinä yhdessä jaksossa sinne vuoren sisällä. Tai en tiedä kuinka kaukana ollaan. Joo, me ollaan vielä aika kaukana, joo. Miksei... What? Joo, en tiedä mitä tapahtui. Ei päästy eteenpäin ollenkaan. Tää Ender Giantsvördi on aika lailla tota... mun mielestä paras miekka tässä koko pelissä. Niin kuin ainakin siinä kuinka paljon se tekee damagea sekunnissa, että... kai on jotain, jotka tekee enemmän damagea, mutta sitten ne lyö hitaampaa tai jotain. Katsotaan nyt. Niin, kun me tultiin ihan uudelle alueelle, ihmettelinkin, että miksi mä en muista, että mä olisin tämmöisessä paikassa käynyt, mutta me tultiin ihan uudelle alueelle sitten. Meillä ei ole yhtään blokkia kädessä. Täältä varmaan löytyisi jotain. Me ei nyt varmaan ihan kultablokkeja alat laittamaan, että kaivetaan nyt sitten ylös. Harvemmin Minecraftissa ei ole yhtään blokkia inventorissa. Ja sielläkin varmaan oli blokkeja inventorissa, ja joku saa muistuttaa mulle siitä kommenteissa, pääsisikö tästä kiipeämään näin. Näin, nyt ollaan täällä vuoren päällä, niin pitäisi olla eteneminen vähän helpompaa. Ei tietenkään. Olisi vaan pitänyt kiertää, että olisi ollut järkyttävästi nopeampi. Me voidaan itse asiassa vaan hypätä, koska meillä on tämmönen golden fetheri tuolla inventorissa. Eli se kuluu, mutta meidän healthi ei niin sanotusti kulu. Eli se on siitä hyvä tota, itemi olla. Ja sitä mun piti sanoa, että tässä pelissä ei kannata craftata, jos haluaa, niin saa, mutta ei kannata yleensä craftata mitään. Siis pari dungeonia tarvitsee käydä, niin saa ihan oikeasti jo yleensä sen kama, mitä on etsinytkin, jos ei se nyt ole mikään just semmoinen kama, mitä johonkin tota, tiettyyn bossiin tarvitsee. Tuolla onkin tota, tämmöinen dungeoni, joka me ollaan klearattu. Eli ei kun tää itse asiassa, tää taitaa olla rikkinäinen dungeon, eli jotkut tornit on ihan tommosia oikeasti rikkinäisiä, niin se on ihan kurakamaa. Mä voin näyttää teille. Sammakko. Sammakko tota siellä pörisi. Ja muutenkin tästä on tehty tosi, tai ainakin mun mielestä tehty semmonen, että tota, just timanttia saa nopeasti, puuta saa nopeasti, kaikki saa tosi nopeasti, mutta sitten just ne parhaimmat kamat, johon tarvii niinku sen tota, justhan siis näihin parhaimpiinkin armoreihin noin kukkasten etsiminen kestää aika kauan. Et sähän tarvitset tota, yhden kukkasen ja 4 timanttia, että sä saat tehtyä sen yhden jutun, minkä sä tarvit näihin armoreihin. Ja sitten just obsidiania ja kultaa esim. Näihin armoreihin mihin muun. Että ei tämä mikään semmoinenkaan, että tämä on niinku tunnissa vedetty niin sanotusti läpi, vaikkei Minecraftia voi läpi vetää sinänsä. Mutta nyt olemme talollona. Tämä on aika erikoinen paikka, täytyy myöntää. Mä tein tästä aika semmoisen tota, kirkkaan värisen ja ynnä muuten. Täällä on tota, täältä Limesaarelta tämmöistä pomppu-geeliä, mitä tämä nyt on. Ja tämä on tota... Me tapettiin tommonen gästibossi, tommonen, ja sitten tossa, ja nyt me laitetaan tohon tota Nagatrophy tohon viereen vielä, noin. Voitaisiin itse asiassa, tai vaikka tohonkin, kun niitä 2 tuli tapettua. Ja joo, nyt on siinä kaikki 3, 1 puuttuu vielä, Hydra on semmonen, mutta me ei olla Hydraa löydetty. Ei olla vaan löydetty, ollaan etitty kyllä, mutta ei ole löydetty. Täällä on meidän varastot. Täällä on aivan järkyttävästi kamaa. Mä voisin nyt vaan rämpyttää ja katsoa, että jos jostain chestistä löytyisi jotain. No noin menee tonne. Ne menevät sinne ja... Nämä menee tonne. Ja tää on meidän krääsä chesti. Niin näitä, kun bosseja tappaa, saa tämmösiä fieri-ingotteja, mutta me ei ole nyt viitetty tuhlata noita vielä, koska... Niin kuin näette, täällä on aivan järkyttävä määrä timoa. Mutta me ei olla vielä ehditty jaksettu tuhlata noita, koska mä en tiedä oikein mikä on paras juttu, mitä niistä voi tehdä. Niitä saa niin harvoin, että tota, en mä oikein näe siinä mitään järkeä. Ja toi on painokone. Mä en tiedä yhtään, mitä täällä tekee. Ja nämä on semmosia kästin kutsumiskoneita. Niin kun... Nää piti jotenkin ladata, että se kästi tuli niiden luokse ja sitten jotain tapahtui ja tälleen. Mutta mä veikkaan, että tämä jakso oli tässä. Toi dunge oli tosi hyvä löydös, saatiin erittäin viihdyttävä jakso. Ainakin niille, jotka ei ole tuota heksittiä ainakaan pelannut koskaan tai tiedä, koska viime jaksossahan mä en yhtään dungeenaista puhunutkaan melkein ja silleen. Ja ei tällä kertaa muuta, se on moro.